Terve! Se on Jussi Nelänalas! Ja tänään me pelataan Fortnitea Wasabin kanssa, vittu! Mennään peliin! Chicken dinner! Winner winner! No niin, tosiaan me ollaan täällä lobissa ja mä haluan näyttää teille tämmösen secretin täällä. Eli kun täällä on tää tortsi, te lyötte sitä 4 kertaa. Eli 1, 2, 3, 4. Ja sitten teidän ruudulle aukee Deep Space Waifus, jota te pystytte pelaamaan täällä ohjaimella. Ja ei vittu, nyt tissit näkyy. Mun mielestä niiden pitäisi lisättää pukkiin. Kyllä mä oikeesti ymmärrän, miksi tää Fortnite on voiton vittu. No niin, tosiaan me ollaan nyt täällä täällä meidän bussissa mennään. Niin me hypätään. Miten ois, hypätäänkö me tonne 6:een? Mun mielestä toi 6 on hyvä kaupunki. Mikä tää oli? Ei, mä oon tulossa. Wasabissa selässäkin oli säijä. Deep Space Waifus! Deep Space Waifus! Et sä voi vaan liitää pois. Ei oo sallittua säännöissä. Tuo oli ihan ylhäällä yks äijä. Mennäks tappansa? Tässä kellarissa Pablo Escobar raiskas 8 pikkutyttöä. Mut sit me ei jutella. Mun lapsuuden traumat tuli sieltä. Mä näen Pablo Escobarin vitun vinon kyrvä. Tää nyt tulee 4 jatkaa 3:50. Aa, melkein kutsa se easy voitto. Niin, mut... Niillä oli koodit. Vitun Pablo Escobar, saatana. Okei. Mennään johonkin paikkaan, jolla ei ländää kukaan. Miten on sun kämppä? Mä tiiin. Se on hassu vitsi, kato, se niinku viittaa siihen, että sä oot niinku neitsyt, kun muijat ei käy sun kämpät. Ja et sulla ei oo kavereet, hassu nörtti vitsi. Hashtag pelikone, vitu Jims, Twitteri. Are you game? 1, 2, noni. Osuin! En nyt tule. Hakkataan ne. Pum, pum, pum. Hyvästi homo. Mentävä on. Mennä mun täytyy. Ystäväni katsomaan. On pyöreä pölly. Siksi kai ihainen. Nalle, nalle, nalle. Hauskaa näin on. Ja metsästä nalle, nalle, nalle. Se olisi hyvä, jos tää renderoisi tää mappi.